Laamanen, terve! Kato! Ravolta ja maas! Kuis sulla on tollottis banaanei korvis? Isäs oli banaanikko suotekin. Tööt! Sano Teppo, kun Matti hukku. Ette usko, pojat, kerran on haissu. Oltiin mamman kanssa Roodoksella rippireissulla. Rupesi ensimmäisenä iltana vähän ryyppäämään. Valehtelee Mati 89 kuupalibree tempasi. Aamulla mamma sanoi, että 6 aikaa, että nyt Laamanen ylös. No ei kun matkaa. Astuttiin bussiin ja bussi oli menossa Roodoksen Perhoslaaksoon. No siinä bussissa oli valehtelee Mati ja kieltä Mäti 65 astetta lämpöä. Silloin alkoi kiertää maassa. Sanoin Pedrolle, että nyt jumalauta pysäytät auton. Pedro pysäytti ja pyöritti silmiä. Silloin olin puoleen väliin ehtinyt ruuhkapussissa, kun parahti. Semmoinen haju tuli Roodokselle, ettei ole siellä perhosia sen jälkeen näkynyt.